kysellään, että miten se alkaa jännittää. Se loppui jostain vaan. Näin on. Kyllä nukuin. Se voi olla, että se kestää. Menisikö päälle? Kokeillaan. Joo. Eikö yhtään kaduta? Ei. Joo. Ei kyllä mua vähän toi huominen silleen kuitenkin kalvaa, että olisi ollut kiva. Kiva vähän päästä pyssyttään. Miten se tuommoinen, että pystyy tuommoisia määriä viikossa juokseen, niin se vaan pitää pikkuhiljaa alkaa totuttelemaan niihin. Ja... No joo, pikkuhiljaa tietysti. Mut se on myöskin siinä paljon nukkumista ja paljon syömistä ja siitä se lähtee. Eli lepo on myös urheilijoille, tai oikeastaan kaikista tärkeinkin melkein siinä ruoan kanssa, elimistö on aina valmis. Siellä kaikilla heillä on GPS lähettänyt mukana. Noniin. Ja Millä fiiliksellä? semmoinen henkilö kuin Saranpää Jännitys hälveneekö starttipamuutta? 160 kilometrin kilpailu. Hyvä Ville. Joko saa opettaa? Niin. En juokse vaikka kuvaa. Malliks! Ja no. Siitä se lähtee. Taistellaan voimia. Kyllä. Oikein. 80. Ei muuta tsemppiä. Hyvä. Hyvä Juuso. Hyvä. Sen näkee sitten, että kestää. Joo. Minkälaista oli eka kymppi? Oliko pehmeä? Oli siinä lunta joo ja se oli konttaisen jälkeen oli pehmeämpää ja Joo. niinku semmoista ikävämpää juosta, että Joo. se oli oikeastaan sinne ylhäällä oli ihan ok. Joo. Hyvä. Mutta nyt tässä pitää keräillä tätä vauhtia, että Kyllä. miten mennään tää Hautajan rajassa. Aivan. Sitten katsotaan. Kyllä. Vähän oikein takareisi kiristää niin Joo. vamma mikä siellä onkin. Kyllä se siitä kun lämpiää Niin. kunnolla. Niin, ja nyt saa vähän lämpöä. Joo. No niin. Ihan vielä. Huoltaan tuolla ei. Huolto on siellä. Varsinainen Ikaros täällä polulla, eli aina lähti kovaa ja hehku voimakkaasti, mutta ei päässyt perille ikinä. Tänään tultiin sitten ja todella tyylikkäästi. Juuso Simpanen, Sampa 23-25, aivan vuorokausi tuossa kelissä. Niin äijää!